Leimi Koiruksen klubista. Tuntuuko sinusta joskus tylsältä ratsastaa yksin ja onko vaikea keksiä ideoita ratsastukseen? Olemme kehittäneet Sappeen Ratsutilan kanssa uudenlaisen ratsastusharjoituksen. Ratsastusharjoitukset on viety verkkokurssille, joten osallistuminen onnistuu mistä tahansa. Harjoitukset on suunniteltu harrasteratsastajille. Verkkokurssilla voit ensin lukea harjoitukset ja harjoituksen ohjeet. Sen lisäksi voit katsoa videot, miltä harjoituksen pitäisi näyttää, sekä videot tyypillisimmistä virheistä, mitä harjoituksessa tehdään. Kun tiedät, mitä olet menossa tekemään, voit lähteä ratsastamaan. Ratsastusvaiheessa otat esille älypuhelimesi, laitat nappikuulokkeet korville ja ääninauhoite lähtee pyörimään. Ääninauhoitteella on koko harjoitus valmiiksi tauotettuna, eli voit keskittyä täysin vain ratsastukseen. Kelloa ei tarvitse kytätä. Mennäänkö katsomaan, miltä näyttää malli tuosta verkkokurssista?